No niin, morjesta morjesta. Taas ollaan puistossa ja tällä kertaa täällä puistossa on niin hirveä trafiikki, että ei meinaa olla vapaita paikkoja. Täällä on ihan älyttömän paljon porukkaa. Vetää tässä rallia ees taas, mutta joo, ei siitä sen ihmeempää niin kuin näkyy. Tai no itse asiassa ei hirveän hyvin näykään, mutta täällä aurinko paistaa aika iloisesti ja aika semmonen lämmin päivä. Kesä on tullut todellakin lujaa. Niin kuin mä sanoin viime videollakin, että kesä on tullut, mutta nautitaan tästä. Mutta joo, olihan mulla vähän asiaakin, mistä mä ajattelin kertoa tämän viikon terveisissä. Eli tommonen, no kaikkihan varmaan tietääkin tämän meiningin, että tosta netissä tapahtuvasta tai somessa tapahtuvasta tämmöisestä hölmöilystä. Tuli siitä tää idea vaan mieleen, että Sanna teki sellaisen postauksen tonne someen, missä se kertoi niinku asioita Espanjasta, missä ei, tai kun meillä on se linja on vähän semmoinen, että se on semmoinen positiivinen, aina haetaan positiivisia asioita ja kaikkea muuta positiivista siihen videoon, niin nyt se laittoi sitten sillä ajatuksella, että ettei se aina ole sitä ihanaa ja kivaa ja täydellistä ja kaikkea, niin asioita, mitkä saattaa harmittaa tai asioita, mitkä harmittaa, mitkä nyt niin kuin on ylipäätään sitten elämässä sellaisia, että voi vitsi tää taas. No eikö sitten alkanut tapahtua semmonen hurlum hei siellä somessa, en ihan älytön oma kuullut, että kovempiakin ralleja tulee ihmisille tai haukkumisia. Mutta sieltä sitten alkoi tulee semmosia typeriä kommentteja, että miksi asut siellä, mitä sä siellä teet, jos se on noin vaikeeta, miksi se on aina noin negatiivista. Mutta sitten tässä oli sillain, että valtaosa näistä kommentoijista niin ei vaivautunut lukea sitä tekstiä, minkä Sanna oli siihen kirjoittanut siihen somepostauksen yläpuolelle, vaan suoraa asiaa ja ruvettiin latoa totuuksia. Ja itse sitten mietin, että kuinka paha olo tai paha mieli tarvii olla ihmisellä, että alkaa tollasta vetelee suoraan tutustumatta asiaan, vai onko se sitten vaan semmoinen nykypäivän trendi. Itse mä en oikeastaan koskaan kommentoi kellekään mitenkään ilkeästi tai pahasti, koska se ei ole mun juttu, se ei ole mun tyyli millään osa-alueella. Jos mulla on jostain tai jostain asiasta jotain sanottavaa, niin mä saatan Sannalle siitä mainita, mutta kyllä mä pidän sen omana tietona. Se on ihan, koska mun mielestä ketään ei saa loukata, varsinkaan sosiaalisessa mediassa, koska se tuntuu jotenkin muokkaavan ihmisistä vähän semmosia hölmöjä, sanotaanko näin. Mulla olisi toinenkin sana, mutta mä en nyt käytä sitä tässä ollenkaan. Mutta siis tämä aihe, mikä varmaan on kaikin puolin, tuntuu, että se on ehkä ympäri maailmaa, en tiedä, vai onko se, ei kai se nyt ole pelkästään meidän suomalaisten juttu, mutta voiko sitä sanoa, että miettikää vähän, kannattaako aina, että joskus kun oikein lyttää jonkun tuolla sosiaalisessa mediassa, niin se ihminen saattaa tulla vastaan kadulla ja sitten on niinku ilkeetä tai istuu samassa kahvipöydässä tai jotain, niin sitten se on vähän semmoinen awkward, epämiellyttävä olotila, että kannattaako. Mut hei, siinä oli tää meikäläisen negatiivissävytteinen päivitys nyt sitten tälle kertaa ja ei mulla nyt oikeastaan, mä en viitti tästä sen ihmeemmin ja enempää jauhaa, koska ei se kuitenkaan mene kellekään tai voi mennä perille, mutta ajatuksena se, että pidetään edelleen positiivinen linja ja me ainakin aiotaan olla positiivisia ja nauttia tästä elämästä ja kai se on parempi sit vaan tehdä niitä positiivisia päivityksiä kaiken. Nyt meni sanat sekaisin, kun tuosta käveli liian läheltä ihmiset, niin heti meni pakka pihalle. Mutta joo, ei mitään. Jatketaan näillä harjoituksilla ja mennään eteenpäin. Ei muuta kuin loistavaa viikon jatkoa kaikille. Palataan asiaan.